Se on Haaposarjan ristiotteesta morjesta. Tästä alkaa uusi videosarja, jossa me katsotaan erilaisia outoja treenivälineitä. Te olette saattanut nähdä näitä esimerkiksi Ostos-TV-mainoksissa tai mahdollisesti ehkä jopa teidän vanhempien sängyn alla tai jossain komerossa. Pidemmittä puheitta, lähdetään katsomaan mikä on ensimmäinen laite. Jes, eli ensimmäisenä meillä on esittelyvuorossa tällainen shake weight, eli tällainen käsinpainon näköinen treeniväline, jota kuuluu ravistaa ja se saa samaan aikaisesti sun ojentajalihakset ja keskivartalon treenaamaan. Ja tällä luvataan huikeita tuloksia, kuten kuvista näkyy. Shake weight is the flab busting breakthrough that trims your arms and shapes your shoulders at the same time. The back of my arm. Definitely in the tricep area. Oh my gosh, I can feel the definition already. Tää väline painaa itsessään 2,5 paunaa, eli noin sanotaanko 1,5 kiloa korkeintaan. Eli tää ei kovin painava oo. Joten ne kaikki luvatut tulokset tulee siitä, kun tällä tehdään tällaista liikettä. Ja ei kai siinä sen kummempia. Lähdetään katsomaan, onko tästä laitteesta yhtään mihinkään. Ravista piti, sit tän pitäis tuntua kädessä. En tiedä mistä johtuu, että ne kaikki mallit oli siinä mainoksessa naisia, mutta täytyy sanoa, että tää ei kovin tehokas ainakaan kyllä oo. Että siinä mainoksessa tää liikkuu huomattavasti jouhevammin ainakin. Tää ei kyllä oikeastaan niinku lunasta minkäänlaisia lupauksia. Testataan vielä. Joo, eli tuli testattua tarunhohtoinen shake weight, jokaisen naisen ja kotiäidin unelmatyökalu niihin täydellisiin käsivarsiin. Eli allit pitäisi saada kyytiä tällä vehkeellä, mutta onko se tosiaan näin, että shake weightillä ne allit lähtee vai onko jopa aviomiehen vatkaaminen tehokkaampaa, en tiedä sitä. Mutta täytyy sanoa, että meikäläinen ei ainakaan omalle vaimolle tuu koskaan maksamaan tällaista laitetta. Ja en mä tiedä, ei tästä ollut kyllä niinku oikein treenivälineeksi ainakaan. Jos tää olisi ollut vähän ehkä painavempi, niin tää olisi mennyt ehkä jonkinlaisesta käsipainosta, millä olisi voinut vähän nostella siellä kotona. Ja jotain tällaista näin, mutta jos me annan tälle jonkun arvosanan, niin sanotaan nyt näin vaikka, että -1.5/5. Shake weight oli aivan paska vehe, mutta jos haluat nähdä seuraavan jakson, niin muista jättää tykkäys tälle videolle tuosta alapuolelta. Heitä jakso jakoon sun kaverille vaikka WhatsAppissa ja kerro muutenkin palautetta tonne kommentteihin, että mitä pidit tästä videosta. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Se on morjes!